radalle Tibetin terrieri Mölli, joka on nimensä mukaisesti Mölli. Koiran nimi on Mölli ja se on Möllistä Sonikin vielä. Turhaan. Mölli on semmoinen malliesimerkki, missä koira on ollut aluksi, kun alettiin opettelemaan, niin se on ollut hyvin rauhallinen, sellainen onko siellä pakkoa. Tällaista nyttohajua, voisinko mä niitä mieluummin haistella? Onko se nyt ihan tosissaan, että täältä pitäisi tehdäkin jotain? Kuinka iso lihapulla näytteli kantaa? Mutta nykyään Mölli, kuten kuvasta näkyy, niin sitä vauhtia on vähän kertynyt ja intopiukeeta ja mennään erinäisiin suuntiin, mutta 1000 innolla eteenpäin. Lihapullat naamaa, niin maltti säilyy siellä keppiaikana. Vähän väärässä.